lost in loving. Hyvät televisiokatsojat, tervetuloa takaisin ja oikein paljon tervetuloa seuraamaan Haluatko miljonääriksi -ohjelmaa. Minun nimi on Lasse Lehtinen ja meillä on täällä Pekka Vantaalta. Hei Pekka. Hei. Oletko aivan varma, että sinun nimi on Pekka, että se ei olekaan mikään muu? Et ole Jukka-Pekka kuitenkaan. En ole Jukka-Pekka. Et ole hyvä, joo, et ole Jukka-Pekka. Sinä haluat miljonääriksi. Kyllä. Sä oot Vantaalta kotoisin. Kyllä. Oletko aivan varma siitä, että olet Vantaalta kotoisin? Et ole mistään muualta kuin Vantaalta. Kyllä. Chihuahua! Kylie, give me just a chance. Mä ajattelenkin tässä nyt Oonaan. Mä ajattelen aina ja vain Oonaa. Mä ajattelenkin tässä nyt Oonaa. Let's go out and dance. Tällä viikolla hidasta batistiinikävelyä. Sillä viikolla antakaa mennä. Onneksi olkoon Suomenmaa, hiiala hiiala hoi.